ensimmäinen muistikuva Euroviisuista, niin minulla on vuodelta 1986. Sandrakin voitti viisut ja se oli ihana. Tarkemmin kun ajattelee, niin minä olen varmaan aina ollut vähän viisufani. Minä tiedän aika pitkälti Suomen edustajat ja kaikkien vuosien ne oikeat voittajat. Ajatus siitä, että Suomi voittaisi Euroviisut, oli ihan täysin utopiaa. Ja sitten kun se tapahtui 2006, niin minun ensimmäisenä ajatuksena oli se, että minä haluan päästä edustaa Suomea. Koska nehän tietenkin on täällä Helsingissä ne kisat seuraavana vuonna. Sitten kun minä saan tollaisia päätöksiä, niin minä en näe mitään muuta kuin sen päämäärän. Sinne on päästävä tavalla tai toisella. Sitten ei millään taas tule mieleen sitä, että se voisi olla aika pitkä ja raskas tie. Ja myöskään se, että sehän ei sitten pääty sinne viisuihin, vaan se duuni jatkuu. Vaikka minä olen tosi kova tekemään töitä, niin kaikkea miekään en pysty. Ja sinä vuonna 2007 niitä töitä oli niin paljon, että minä sitten loppujen lopuksi paloin loppuun. Jossa rakastin ja josta kaiken antaisin, näin antaisin. Mä meidät tahdoin säilyttää, nyt mitään kuitenkaan ei jää, ei jää. En kuulu joukkoon aikuisten, sä sanoit, että haaveit. Vain haaveilen. Mä kiinnyin kaikkeen yhteiseen, en tiennytkään mä väärin teen, väärin teen. Luona penkin on tuo puu ja puistotie, kaiken muu vei aika luulen luokse penkin jää. Tuo puu ja puistotie, kuljen pois teitä tuuleen. Sun jälkees paikkaan yhteiseen, mä jätin kaiken.